miltä tuntui lähteä hyppäämään Sannan saappaisiin? Kivalta. Mä tykkäsin sit kässäristä heti, kun mä sen luin. Ja tulee sinne olla, että pystyn tämän roolin tekemään. Että kiva, että Johanna on siellä ajatellut. Että siinä oli paljon semmoisia kohtia, että ensinnäkin käsissä oli niin hyvä, että on niinku, tulee näyttelijän heti semmoinen olo, että tätä olisi kiva lähteä tekemään. Niin. Sanna! Sanna! Hei! Et sä kuullut, kun mä huusin? Hei! Moi! Vitsi, miten mä en kuulu? Ah, mulla on varmaan vettä korvassa uimisen jäljiltä. Jos on niin kuin hyvä käsis, niin kuin esimerkiksi on nyt tässä 21 tapaa pilata avioliitto, niin ei siinä niin kuin hirveästi, että kannattaa, mä ainakin luotan ohjaajaan, ohjaaja sanoo, puhu kovempaa, tai älä puhu, kävele kuvaan. Vähän niin kuin Iäksen Matti aikoinaan sanoi, kun tehtiin yhtä TV-leffaa, semmoinen Enon opetukset, kun mä aloin jotenkin pikkasen niin kuin näyttelemään niin sanotusti liikaa, niin se sanoi, että ei muuta kuin sanot ne sanat vaan, että se on niissä sanoissa. Ja sitten mä oon jotenkin sitä noudattanut, että ei sitä nyt kannata niin kuin liikaa alkaa ottamaan tilaa siellä valkokankaalla. Mentiin kihloihin, mentiin naimisiin. Jotenkin mä en vaan missään välissä kehdannut sanoa, että ei. Jotenkin hirveän vähän mahtuu kerralla tämmöiseen kuohuviin lasiin. Jounihan on tämmöinen vähän ajautunut avioliittoon tämän Pamela Tolan esittämän hirveän naisen kanssa, ja joka on aika hauskasti Pamela esittää. Ja vähän niin kuin, niin, ei siinä se kummempaa, ajautunut vähän kummalliseen, ehkä onnettomaan parisuhteeseen. Pikkasen ulkona kaikesta ei oikein ole semmoista tahdon suuntaa itsellään. Ja sitten elokuvan aikana tietysti, no ei paljasteta liikaa, mutta että kaikkihan tässä vähän niin kuin kokee muutoksia tässä näistä henkilöistä. Kauheeta, miten toi puhuu rumasti miestä. On kyllä ikinä puhuisi susta noin rumasti. Tää on hauska. Kyllä se mun mielestä sitä on, ja mä oon kuullut, kun ihmiset nauraa katsoessaan tätä leffaa. Ja mun mielestä tässä on varmasti siis sekä Sanna henkilönä että muut henkilöt tässä, niin mä väittäisin, että jokainen löytää itsensä sieltä, koska rakkaus on universaali aihe tietenkin, ja pelot ja käyttäytymismallit, mitä tässäkin leffassa tapahtuu, niin ne on varmasti tunnistettavia, että jos ei omasta elämästä suoraan, mutta eläviä esimerkkejä löytyy lähipiiristä, ja näin varmasti kaikilla. Tämmönen on tähän tullut, vaikka en mä tämmöstä tilaa. Mennään Penan kanssa naimisiin.